hirvee. Hampaat on läsken täällä maistamassa sääriöisten spoileria skermas kastikkeessa. Ja tuossa minä sen ihan itse tuolla mikrossa lämmitin ja otetaanpa tästä nyt kalvoa pois päältä. Ja he nuukaistaan. No, ihan ok tuoksu. Otetaan sitä evaksi pelkkää kriisiä. Annetaan sinne vähän blowjobia ensin, ettei ien pala. Hyvin mautonta, että se ei tullut minulle yllätyksenä. Kokeillaanpas pelkkää skermas soosi kanaa. Tätäkään kyllä älyttömästi makua ole. No, sekoitetaanpa nämä täällä keskenään. No ja sieltä soosit ja kriisit sekaisin. No niin, otetaanpa sieltä sitten sekoituksena. Ja tämä syötävää on, mutta ei tässä makua ole, niin juurikaan, niin sitä tapasosmaustetta sinne vähän silleen reitummalla kätelle. Noin, ja sitten taas sekoitus. Voisi tuonne myöskin ottaa vähän suolikurkkuja, että niin vähän sen rehuakin sekaan. Minä olen tänne suolikurkkujen sekaan pistänyt myöskin tuoreen chiliä, niin sieltä tulee myöskin sitten vähän potkua. Noin. Suolikurkun kanssa ja maistel vähän. No, nyt on hyvä, kun on potkuakin tapassosta ja tällaisista tuoresilleistä. Siinä punainen ja palainen. Olipas ätäkkä sillinpalana, mutta se on vaan hyvä. Mutta ei tälle annokselle paljaltaan voi antaa kuin 2/5. Ei ole hintansa arvoinen, niin mauton kyllä, että. En pidä hirmuisen järkevänä ostoksena. Ja tässä koko 320 grammaa
Näitäkin pitäisi kolme syödä, jos haluaa, että nälkä lähtee. Suolakurkun ja sillien kanssa, niin tämä on huomattavasti parempaa. Tämä on ihan mulla tässä iltapalana vaan. Kello on 8 nyt perjantai-iltana. En tiedä minä päivänä tämä video tulee julkaistua, mutta enköhän mä tällä pari tuntia nuku, kun menee tässä syönnin jälkeen pötkölleen. Varmaan tuossa pitää vielä ehkä iltakakaalla käydä. Koska se on ikävä, että tulee sitten aamukakkaa ennen kuin on kerinyt herätä. No. Sinne meni. No, mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan pieni paikka, 1977. Höpöä. Ja maistuipas tuossa muuten kameli. Noin, olkaahan kunnolla. Se on morjes.